Morjens. Tuli vielä semmoinen juttu mieleen, että paljon on tullut kysymyksiä siitä, miten tuo Silverfoxin ohjain toimii erilaisissa iOS-applikaatioissa. Ja siellä just on esimerkiksi Osmandia, Locusia ja muita näitä samanlaisia, mitä Android-puolellakin on. Mutta koska Android on niin paljon avoimempi systeemi kuin iOS, niin siellä voi olla jotain eroja. Niin nyt teen tähän sisälle tämmöisen setupin, että pääsen koittamaan tuota ohjainta iOS-laitteen kanssa. Lähdetään katsomaan, miten testeissä käy. No niin, ja täällä taas ammattilainen tehnyt nauhoitusta mikki mutella, eli siinä suu liikkuu, mutta ääntä ei kuulu. Tai kuuluu, mutta hyvin hyvin hiljaa, että se mikki on ollut vissiin jossain hyvin kaukana. En tiedä mitä tapahtui, mutta tosiaan ei mitään. Aloin tässä katsomaan tätä Osmandia, ja siinä on nyt Osmandi tässä vasemmalla puolella ruutua, ja se näkyy nyt sitten iOS-puhelimen näytöltä. Ja tuossa nyt sitten täytyy todeta, että homma toimii ihan täydellisesti. Pistettiin tuo ohjaan F2-tilaan, niin kaikki toimi. Perustoiminnallisuudet, zoomit, kotipalautus ja niin poispäin, ei mitään ongelmia. Sitten mä halusin vielä testata tässä Osmandissa sellaista featurea, että tässähän on mahdollisuus tehdä omia mäppäyksiä noille asioille. Niin mä kävin nyt sitten tuossa testaamassa sitä hommaa, eli tässä tuutte nyt näkemään, eli mennään tuonne asetuksiin, sitten pitää mennä profiiliin, sen jälkeen valitaan esimerkiksi, no tässä taisin nyt ottaa tuon Pace Browser Map-profiilin, ja sieltä mennään sitten suoraan tonne General Settingseihin, ja sieltä löytyy sitten toi, mikähän sen nimi nyt oli, External Input Devices, niin sitten sieltä pystyy säätämään ja luomaan uuden devicein. Ja sinne mä loin Silverfox-profiilin, jonka jälkeen mä pystyin mäppäämään minkä tahansa toiminnallisuuden ohjaimesta tiettyyn actioniin, mitä tässä esimerkiksi näkyy. Katsotaanpa miten se tapahtuu, ja nyt mä tuossa luon profiilia tällä hetkellä ja sen jälkeen näytän miten se linkkaus tapahtuu tuossa. Eli nyt otetaan side-menu käyttöön, sen jälkeen kolmesta pisteestä yläreunasta painetaan niin sieltä saadaan editoitua sitten. Eli se on edit-näppäin, sen jälkeen poistetaan tuo nykyinen M-näppäin mikä siinä on. Ja otetaan uudestaan. Ja sitten painetaan pitkään zoom in näppäintä, niin saadaan siihen uusi koodi paikalleen. Voi painaa ihan mitä näppäintä haluaa itse pitkään, niin voi se mäpätä tuohon. Eli nyt kun mä painoin, eka tuli on-merkki ja sen jälkeen kun piti pitkään vaan pohjassa sitä, niin se muuttui p-ksi. Ja nyt mä menen tuosta pakkia ja nyt mennään sitten tonne ihan karttanäkymää ja sen jälkeen painetaan sitä pitkään. Kunhan nyt painaisin vain. Kovasti on asiaa ollut tuossa alkuperäisellä nauhalla. Mutta nyt painetaan sitten sivulle ensimmäisen kerran, niin se otti zoomin ja sen jälkeen se aukosi tuon sivun menun tuossa noin. Eli tuolla pystyy myös mappaamaan noita toiminnallisuuksia, että sivun menu tuli esille ja sivun menu lähti pois. Erittäin hyvä toiminnallisuus, mitä varmasti moni haluaa käyttää. Mutta ei mitään, lähdetään seuraavaan ohjelmaan. En nyt höpöttele sen enempää tässä studion puolelta niin sanotusti. Jaha, ja sitten meillä on vuorossa Locus Map, mikä löytyi myöskin iOSille, mutta heti kun tätä lähti käyttämään, tuli selkeäksi, että ei tässä ollut tukea noille näppäimille. Ja tuolla iOSissa, tää oli nyt Locus Maps Lite-niminen ohjelma, mä en tiedä onko tästä joku muu versio olemassa, mutta ainakaan tässä Lite-versiossa niin ei ollut mitään asetuksia, ei mitään muuta, mitä olisi voinut säätää. Ja näppäimet ei toiminut tuosta kontrollerista ollenkaan. Tuossa nyt vielä käydään läpi noita asetuksia, mitä sieltä löytyy. Kuten näette, niin oli aika vähänlaisesti kaikkea tarjolla. Mutta Locus Map iOSissa ohjaan ei tule toimimaan. Mennään seuraavaan ohjelmaan. No niin, ja sitten seuraava ohjelma. Tämähän on nimeltään Guru Maps. Ja tätä tässä testailin, latasin kartat, muita asetuksia ei tehty. Ja noin alustavasti niin pystyttiin liikkumaan kartalla ylös, alas ja sivuille. Pystyttiin zoomaamaan sisään, mutta zoom out jostain syystä ei toiminut.
Lisäksi keskitys toimi, jos on ohjaimessa keskitysnäppää, niin sitä kun painoin, niin se teki keskityksen kyllä ihan ok. Mutta zoom out jostain syystä ei toimi, eli zoom out näppäimistä, niin se meni niinku semmoisen pika zoom inin, että sulla on vähän niinku 2 zoomia, että ihan oikeasta zoom in näppäimestä, niin se meni 1 pykälän kerrallaan, mutta sitten toisesta, jos piti vähän pohjassa sitä näppäintä, niin sitten se lähti menee sille hirveätä vauhtia ihan maaliin asti. Mutta tuo on niin sinänsä käytettävissä, vaikka yleensä se on se tapa, mitä sä haluat käyttää, niin on just se, että zoom out pitäisi toimia, koska sä haluat, että sä näet kauempaa, että mitä siellä on tulossa vastaan. Mutta tällä nyt pystyy ainakin liikkumaan kartalla ja sitten pystyy vielä paikan niin saada itse takaisin keskitettyksi itsensä siihen kartalle, niin siinä mielessä tätä voi ihan hyvin käyttää iOSissa tätä ohjelmaa ja tuota ohjainta. Mutta ei mitään, lähdetään seuraavaan ohjelmaan, katsotaan mitä sieltä on tulossa. Sitten oli vuorossa tämmöinen kuin Komoot, ja tämä oli nyt enemmänkin sitten tämmöiseen polkupyöräilyyn ja lenkkeilyyn tarkoitettu ohjelma, ja tässä ei ollut minkäänlaista tukea tuolle ohjaimelle, mutta tulipahan testattua. Sitten oli vuorossa Kaije GPS, joka oli Android-puolella tuettu, iOS-puolella ei mitään liikehdintää missään, eikä mitään asetuksia, mitä kautta voisi säätää. Tämäkin on varmaan semmoinen, että voisiko Kaija GPSlle laittaa viesti, että voitteko laittaa tuen, niin se varmaan olisi aika helppo tehdä. Mutta seuraavaan ohjelmaan. No niin, sitten meillä on tässä seuraavaksi vuorossa Topo GPS. Ja siinä huomasin sellaisen homman, että kaikki toimi. Pystyi menemään sivulle, ylös, alas, pannaamaan tuossa ruudussa, pystyi zoomaamaan, zoom in, zoom out, kaikki toimi. Ja myöskin tuo keskitys toimi. Elikkä Topo GPS-ohjelma on ainakin sellainen, mitä voi hyvin käyttää tuon ohjaimen kanssa. Ja maanmittauslaitoksen kartat näyttää olevan pikkumaksulla, saa vähän tarkemmatkin kartat vielä käyttöön, niin voi ollakin ihan hyväkin ohjelma Suomessa ainakin. En tiedä miten ulkomailla toimii, mutta Suomessa on ainakin nuo maanmittauslaitoksen kartat, mikä on niin kuin erittäin hyvä asia. Ei muuta kuin seuraavaan ohjelmaan sitten. Jaha, ja seuraava ohjelma on Mapitare. Tässä on tarjolla näköjään sitten Norja, Ruotsi ja Suomi, kartastopohjat. Ja tässä nyt kans on justiinsa vasta asennettu tämä eka kertaa käytännön, koskaan ennen käyttänyt ohjelmaa. Ja halusin just sitä varten koittaa näin, että asennetaan se ohjelma ilman mitään säätöjä. Ja lähdetään koittamaan, että toimiiko tuo ohjain. Elikkä nyt tästä voi heti sanoa jo alkuunsa, että kuten näette, niin pystyy pannaamaan tuossa kartalla ihan hyvin. Pystytään myös zoomaamaan sisään ja ulos, kaikki toimii. Ja sitten sen jälkeen, kun ekan kerran painoin tuota, että keskitä takaisin omaan sijaintiin, niin sitten se kysyy luvan, että saako käyttää laitteen sijaintia, siihen kun pisti kyllä ja salli aina, niin sen jälkeen tuo keskitysnäppäinkin taas toimii ihan ok. Eli siinä mielessä niin en osaa sanoa siitä nyt, että miten esimerkiksi sitten noissa, jos sulla ei ole sitä keskitysnäppäintä siinä ohjaimessa, niin pystyisikö sen konfiguroimaan jotenkin, että se toimisi. Mutta jos sulla on ohjaimessa keskitysnäppäin, niin kuin H1 on, niin silloin tämä karttasovellus toimii aivan täydellisesti. Ei muuta kuin seuraavan ohjelman pariin. Mutta tosiaan Stekra ohjelmana, ja tässä lukikin jo tuolla sivulla Stekra works also with iOS. Ajattelin nyt sen testaa kuitenkin tässä läpi. Ja tosiaan ihan hyvin toimii. Pystyy mennä sivulle ja joka suuntaan. Voit zoomata ulos, voit zoomata sisälle. Elikkä ja keskityskin toimii. Tässä Stekrassa nämä asetukset tosiaan löytyy tästä näin. Ja sen jälkeen rullataan tänne alas. Ja täällä voi sitten mäpätä mitä haluaa. Eli vaikka klikataan tuota zoom iniä ja nyt mä klikkaan plussaa. Nyt se lähti pois, mutta kun oli jo setattu, mutta nyt kun mä klikkaan sitä uudestaan, niin se tulee tuo input käy tohon noin. Tai jos mä oon eri tilassa, eli vaikka tuon F2-moodi, nyt mä olin F1-moodissa, niin nyt kun mä pistän zoom iniä ja painan nyt plussaa, niin siihen tulee plus. Eli täältä voi mäpätä tämän ohjaimen toimimaan sitten miten haluaa tässä ohjelmassa.
Eli Stekra toimii, hieno homma. Seuraava ohjelma, My Route App iOSilla on tässä näin ruudussa ja miten tämä toimii ohjaimen kanssa. Tämä on nyt jo valmiiksi tuolla Silverfoxin sivulla mainittu, että tämä on tuettu iOSissa, joten mennään katsomaan miltä tämä näyttää. Ensimmäinen asia, kun sä käynnistät tämän ohjelman, niin sun pitää muistaa pistää input-metodi tähän ohjelmaan ja määritellä siihen Silverfoxin ohjaajan tai ihan mikä tahansa muu ohjaaja, mikä sulla on. Se tapahtuu niin, että täällä oikeassa ylänurkassa on tämä oma avatar. Klikataan siitä, päästään asetuksiin, rullataan sivua ja täällä on sitten Input Settings. Klikataan se ja täältä listasta valitaan. Defaulttina se on Turn it off, kun sä käynnistät tämän ekan kertaa. Ja sen jälkeen sä käyt pistää tätä, että mitä sä haluat käyttää. Onko se Silverfox tai jotain muuta. Mutta mulla se nyt on tää Silverfox, mä sen klikkaan tosta ja sen jälkeen mennään backia. Tämän jälkeen kun ollaan tässä tilassa, niin nyt hallitaan periaatteessa tätä menua tässä, mikä näkyy ruudulla. Eli tässä voidaan liikkua tässä menussa tällä ohjaimella. Ja silloin tämä keskitys on niin kuin periaatteessa enter. Eli tämä ohjain sitten toimii tuossa freeride-moodissa ja jos navigoidaan, niin silloin sitten siinä kartassa pystyy zoomailemaan ja liikkuu ympäriinsä. No niin, ja nyt me ollaan freeride-moodissa, niin nyt jos tässä liikutaan, niin ihan pystyy liikkumaan kartalla käyttäen tätä kontrolleria. Zoom in, zoom out. Eli tämä on täysin tuettu tässä My Route-appissa ja erityiskiitos My Route-appille, koska tarjosi mulle mahdollisuuden tätä testata ja antoivat muutaman päivän ilmaisen käyttöoikeuden tähän ohjelmaan. Mutta ei mitään, seuraavaan ohjelmaan. Joo, sitten on meillä Curviger-ohjelma ja tätäkin tosiaan ensimmäistä kertaa tässä Asensialla on iOSilla sitä käyttämään. Ei minkäänlaisia aikaisempia asennuksia eikä mitään käyttökokemusta iOSin puolella tähän ohjelmaan. Mutta halusin just näin tosiaan nämä kaikki käydä läpi, että ei ole mitään ja kuinka ne toimisi niin kuin out of the box. Mutta tosiaan tässäkin nyt sitten huomasin hyvin nopeasti, että eihän se tule toimimaan. Koitin sitten tuossa Android-puolella, kun sanottiin, että toimii vain navigoinnin yhteydessä, niin koitin myös iOSilla laittaa tuosta navigoinnin päälle ja koitin sitä, että toimisiko sillä, mutta ei se toiminut siinäkään, eli mistään ei tapahtunut mitään. Tämä on varmaan myös semmoinen, että voisi ehkä Curvigerilta kysyä, että voisiko he tehdä sen tuen, niin voisi olla ihan hyväkin, että olisi näitä tukia useammalla ohjelmalla, mutta tässä ei nyt ikävä kyllä toiminut. Mennään seuraavaan ohjelmaan. Jes, sitten meillä on tässä Kalimoto. Ja tähän nyt rekisteröidyn kanssa sisään ja ihan perustilassa niin ei näyttänyt toimivan tuo ohjain ollenkaan. Ja sen jälkeen, kun yritin navigoida ja ajattelin, että jos siinä navigoinnissa toimisi, niin sitten alkoi pyytämään kuukausimaksua, että se navigointi toimisi, niin en sitten koettanut sen enempää, mutta perusnäkymässä ainakaan ohjain ei toiminut Kalimotossa. Mennään seuraavaan ohjelmaan. No niin, ja Refer-niminen ohjelma. Ja tässä ei myöskään toiminut ollenkaan. Kattelin kaikki navigointiasetukset ja kaikki läpi ja pistin navigointitilan päälle ja niin poispäin, mutta ei toiminut. Eli ei muuta kuin seuraavaan ohjelmaan. Seuraava ohjelma Motopit. Tässä kanssa paljon kyseltiin kaikenlaista ja varmaan ihan toimiva kampe kysyi, että halutaanko enemmän soraa tietää ja kaikkea muuta, mutta sitten päästään tuohon tärkeimpään, eli toimiiko ohjaaja vai ei, niin eihän se toiminut. Eikä, aika monta löytyy tämmöistä ohjelmaa, mikä vähän samalla kaavalla tehty alkuun on tuommoinen kysely ja mitä haluat tehdä ja millaista tietä ajelet ja muuta, ja se routtaus se sitten rakentuu sen pohjalta, mutta niin ohjaan ei ikävä kyllä näissä kovinkaan monessa sitten ole toiminut. Seuraavaan ohjelmaan. Joo, sitten oli tämmöinen Ranniot-ohjelma. Tämä oli sitten semmoinen enemmän niin kuin metsästykseen
Toki sillä sivulla luki, että metsästysmoottorikelkkailu ja niin poispäin, ja miksi voisi käyttää moottoripyöräilyynkin. Tämän pohjalla oli Mapitare, joten mä luulen, että tämä toimii ihan yhtä lailla kuin Mapitare itsessäänkin toimi. Eli en alkanut tekemään tähän tunnuksia, koska en halunnut alkaa. Olisi pitänyt tehdä aivan oikeasti sähköpostitunnukset ja kaikki muut ei kelvannut Facebook tai iOS-tunnukset, niin en jaksanut alkaa tekemään, mutta veikkaan, että toimii ihan ok myös iOSissa. Seuraava ohjelma. Jaha, ja lopuksi meillä on bonuksena Android Auto. Esimerkiksi voidaan ajatella vaikka CarPlay tai jotain vastaavaa Android Auto tablettia ja miten siinä tuo ohjain toimii. Niin nyt tässä itse testasin tätä hommaa ja kyllähän se näyttäisi toimivan yhdellä tietyllä ehdolla. Eli se on se, että se applikaatio, esimerkiksi tässä nyt kun tätä Osmandia testasin, niin se Osmand on sulla koko aika aktiivisena siellä laitteessa. Niin silloin se toimii ja välittää sen painalluksen tuohon Android Auto-näytölle ja homma toimii. Mutta tässä on se huono puoli, että se kuluttaa hirveästi akkua, koska sulla pitää olla näyttö päällä. Vaikka sä pistäisit ihan dimmiksi ton näytön ja himmentäisit sen, niin ei se hirveästi auttaisi kuitenkaan siinä akun kestoon. Eli silloin pitäisi olla puhelin koko ajan myös latauksessa. Eli tämmöisellä pienellä ehdolla Android Auto-näyttö voisi toimia ton ohjaimen kanssa. Jos sä pistät näytön kiinni ja näin, tai avaat joku toisen sovelluksen siihen, niin sen jälkeen se ei enää toimi. Pitää olla koko ajan toi Osmand siinä edessä auki. Mutta ei siinä mitään. Tämmönen video tuli tällä kertaa. Pitkä video ja joutui selittämään vielä kaikkea sit uudestaan, koska oli mikrofoni unohtunut muteille, mutta ei siinä mitään. Toivottavasti tästä oli jollekin hyötyä. Palataan seuraavalle videolle. Se on morjens. On seikkailu valmis alkamaan. Seikkailu on nyt ja tässä. Joten nauti siitä, sillä huomisesta ei tiedä. Jäätikköä, hiekka tai lunta, haasteet ei pelota kulkijaa. Jokainen mutka, jokainen tie on pala tarinaa, se eteenpäin vie.